Dorkakästi! Tervetuloa Dorkakästin pariin. Tässä ohjelmassa kuulet kolmen Dorkan höpöttämässä meille ja toivottavasti myös sinulle nostalgisesta tai muuten kiinnostavasta aiheesta. Jee! All right! Te teitte täällä tämmösen kuviokellunta version tästä. Joo, heiluteltiin käsiä täällä. Woohoo! Woohoo! Jee! Yes, mutta mitäs, Joona, mitä sulle kuuluu? Kiitos, hyvää kuuluu. keväthän on pitkällä jo, välillä sataa vähän lunta, mutta älä naura nyt siinä. Joo, kevät on pitkällä. Joo, töitähän tässä nyt on, kun noin liigafinaalitkin on, ja siellä Tappara on taas finaalissa. Tapparahan voitti mestaruuden viime vuonna, niin siellä sitten Hakametsässä vähän pelejä. Ja tämmöistä turhaa, mitä Anton sulle kuuluu. Joo, no eipäs mitään. Meille ilmeisesti tuli toi astianpesukone ja se ilmeisesti meni ihan hyvin. Okei, hyvä. Joo, ja tässä Pekka. Mitä sille kuuluu? Sitä samaa. Kiitos. No niin, no meillä nyt on vähän erilainen jakso tällä kertaa, että ei ole mitään niin kuin elokuvaa tai sarjaa meidän aiheena. Nyt olisi tämmöinen vähän laajempi käsite kuin musiikki. Pekka fanittaa. Pekka näytti two thumbs up. Niin, kaksi Pekka peukaloa ylöspäin. Onko tämä nyt sitten... En mä tiedä, voiko tätä varastaa. Littipeukku. Tämä on littipeukku, mutta... Joo. Pekka peukalo kuulostaa hyvältä. Pekka peukku, niin. Kaksi peukut. Pekka peukaloa ylöspäin, joo. Niin Pekko. Ei Pekka peukalo. Muistakaa käyttää virallisia hashtageja, kun puhutte Dorkakästistä. Mutta niin tosiaan, musiikki. Meidän jokaiselle koskettava asia. Kyllä mä uskoisin näin. Enemmän että... tai vähemmän? Aika enemmän. Okei, enemmän. Pekalla ilmeisesti aika vähän, mutta... Niin, Pekka. No näin viime vuosina on nyt, kun ei ole kauheasti... Ei minä tiedä! Tämä on hyvä hiljaisuus vähän sitten. Ei minä tiedä! Tulee sieltä. No joo, siis kyllähän nyt... Musiikki on aina lähellä sydäntä. Joo. Kyllä. Joo. No, mutta siis, mitä tästä nyt voisi näin ensin alkuun sanoa, että... Niin, no, vaikka nyt ensimmäiseksi sille, että muistatko niin kuin, milloin aloit kuuntelemaan musiikkia, että onko sulla niin kuin semmoisen... Pienenä. Pienenä, mutta että oliko niin kuin jotain erityisiä bändejä. Pitäisi tuo vähän sanoa selvennys, miksi Pekka sanoi tolleen, niin kuin, että ei enää tälleen viime vuosina. Tarkoitat varmaan sitä, kun ei ole enää bändiä ollut meillä hirveästi. Niin... No, sinähän luit ajatukseni. Joo, no niin. Mutta, no niin, mikä se kysyi? Mutta siitä niin, ehkä lisää kohta. Se ehkä siitä kohta lisää. Joo. Niin, siis kuuntelin musiikkia pienenä kyllä ihan. Ja... Kuuntelitko vinyyliltä? En. C-kasetilta tuli. Kuuntelin Fröbelin palikat. Yeah. Se oli ainakin... ensimmäisiä heräämisiä, musiikillisia heräämisiä. Tuu mukaansa tuu ja leijonaa metsästän. Sutsi satsaa. Ja kaikki nämä huukibuukit ja robotti rock. Joo. Ei ollut kuitenkaan robotti Ruttunen. Ei, se oli taas. Rölli. Joo. Kautta likaisten vuoropaitteli. Siinä on oikein imitaattori meillä. Ei, kun se oli Alu Tuppurainen täällä, se on vaan jossain piilossa nyt. Joo, se tuo sohvan toden. Mulla oli kas, Rölli oli kyllä semmoinen, niin kuin mitä muistaa, että oikeasti kuuntelit tosi paljon. Se kyllähän, oli se musiikkia. Röllikin on musiikkia. On. Onhan se siis tehnyt musiikkia ja oikein C-kasetille ja varmaan CD-llekin. Ja... Siitä kuunneltiin korvalappustereosta C-kasetilta tosi paljon. Kyllä. Joo, sitten se Rölli alkoi, vaikka nyt ei ole mun puolesta, mutta sitten jää Röllikästi. No joo. Oikeasti mä tykkään tulossa. Röllistä Alu Tuppuraisesta ihan älyttömästi. Oliko sulla nyt niitä Rölliä, onko ne DVD:nä? On, mulla on
niin kuin kaikki, mitä ne nyt on julkaissut, niin DVD-nä röllit, okay. Se TV-sarja. Kaikkia elokuvia en ole nähnyt näitä uusimpia, että vähän sama juttu kuin Kummeleiden kanssa, niin rölliltä en ole nähnyt kaikkia. En ole muuta kanssa myöskään nähnyt sitä. Mä oon nähnyt elokuvissa sen Rölli ja metsänhenki. Joo, mä kans, kyllä. Sen on kans nähnyt. Kävin oikein katsomassa sen. Alla kuutamon. Se on hyvä. Se on ihan kirkasvyö. Anteeksi. se on hyvä. Se on. Käykää katsomassa. Joo, tehdään röllikästi joskus, mutta se nyt on näin. Mutta tosiaan kans... Tai hankkikaa DVD ja katsokaa siitä. Käykää katsomassa. Joo, hyvin meni. Entäs Joonalla sitten niin tämmöiset tosiaan röllin mainitsit? No se rölli muistaa, että rölli, niin sitä kuunneltiin pienenä tosi paljon. Mutta mulla oli myös pienenä sitten, jos kysyin niistä vinyyleistä, niin mulla niitä vinyyleitä oli tosi paljon, koska isä ja setä, niillä oli paljon vinyylilevyjä ja mä niitä sitten pyörittelin kanssa siellä ja scratchailin. No, ei, kuuntelin paljon niitäkin. Ja sitten jotain ihme C-kasetteja, meillä oli jotain kikkaa kuunneltiin ja Työnnä tiukasti hanuriin. Just näitä. Ja Eikö se taisi olla Tartu, eikä työnnä hanuriin? Suora asia. Joo. Sitten semmoista. Ja Fröbelin palikoita. Muistan elävästi vielä sen C-kasetin kannenkin. Ja sehän oli myös VHS-nä Fröbelin palikoita. Joo. Niitähän tuli aika paljon. Niitä ei siis ole, itse en ole kyllä katsellut, mutta... Kuunnelin ihan C-kasetilta. Ja bändi vieläkin keikkailee. Ei ole nimittäin pitkäkään aika, kun jossain tuossa koululla oli ollut keikka ja siskon pojat oli katsomassa, tai ainakin poika. Se on nyt yli, onko se nyt tasan 30 vuotta? 430 vuotta ne on vetänyt. Niin, vetänyt enemmän tai vähemmän keikkailleet. Että... Se on kyllä mieletöntä. Ihan mahtavaa. Tuommoinen niin kuin... lapsille musiikkia tekeminen, niin, ja se on, ne on niin kuin jatkanut tekemistä. Ja tollain, ne ilmeisesti aluksi, Wikipedia-sivu joskus lukailin ja tälleen, niin oli jo, no totta kai niin kuin aikaisemminkin tehnyt keikkailu ja tämmöistä, mä en muista mitä musiikkia tarkalleen, mutta ei ne kuitenkaan tainnut ihan niin kuin lasten musiikkibändistä. Tai silleen sitten tehnyt aikaisemmin, että oli sitten tehnyt jotain muuta sitten, kevyttä musiikkia, en tiedä. Mutta kuitenkin niin sitten päättivät tehdä lapsille musiikkia, tekevät vieläkin. En tiedä sitten, kuinka paljon kokoonpano on muuttunut, mutta mahtavaa, kun Fröbelin palikat on vieläkin olemassa ja edelleen niin kuin viihdyttää lapsia niin kuin meitäkin. Ja tosiaan itsekin kuuntelin Fröbelin palikoita ja rölliä ja sitten jotain näitä. Meillä oli joku... Oliko muita? Niin. Ei ollut. No itse asiassa oli sitten, no mä en tiedä, tietääkö te tämmöinen kengurupomppa. Että... Ei, kengurumeininki. Kengurumeininki, sitä tuli joskus telkkarista. Ei, helle, se oli ärsyttävä. Niin, pom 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 pom. Ei saatana. Kys. Noni. Ei, sitten oli myös titinalle. Ei helvetti, tää oli kaas. On tää loppunut. Joo. Kiitos, se oli siinä. Kiitos. Ei. Oli se Oha Titinalle aika legendaarinen. Joo, siis se on tosi pitkä ikäinen, mutta joo, enkaan sittenkään. Se oli semmoiselle varmaan pikkulapsille. Joo. Ehkä sitten siinä vaiheessa rupesi olla jo vähän vanha. Että oli vähän just näin. Tää justiinsa, että tähänkin varmaan mennään sitten jossain muissa kästeissä tai näin. Joo, Titinalle kästä. Mä en tiedä, että haukutaan niin pystyyn. Titikästä. Miten voi haukkua titinalle? Voi haukkua. Okei, no anna mennä, Pekka, ole hyvä. Mä tässä kästissä nyt rupeen, mutta se on sitten se. Se on se sun oma pornokästi sitten. Menee aikaa ja rahaa tämmöiseen. Joo, mutta... Entäs sitten, kun jos siirrytään niin kuin tämmöisistä, niin kuin oltiin ihan lapsena ja kuunneltiin... tämmönen muuten tuli mieleen nyt, että tosiaan on kuva nauhaakin siitä, kun mä oon pieni semmonen, Samari, en osaa vielä kävelläkään, niin, eli 2 vuotta sitten, niin isä oli pistänyt... Funny because it's true. Isä oli pistänyt soimaan ton, onko se nyt F.R. Davids vai mikä hittaa Words-kappale. Words don't come easy. Tää biisi. Jaa. Niin se oli huomannut, että mä joraan
sen tahtiin, niin se oli pistänyt mut niinku kaiuttimen eteen taas silleen ja sitten mä siellä. Kaiuttimen täysille. Melkein. Kuuntele, satana. Joo, joo. Sen takia mä en nykyäänkään kuule mitään. Niin, no ei. Niin mä olin ihan innoissani sitten vedin siellä sitten niin kuin sen tahtiin sitten. Ja tykkään edelleenkin tästä kyseisestä Words-kappaleesta, niin se on hauska tommonen niin kuin, että, ja sitten oli tosi pitkä sitten, kun mä joskus, no on sitten nytten jo hetki aikaa, mutta sitten kun, no parikymppisenä tai jotain kuulin sitten sen biisin uudestaan, niin mä olin sellainen, että ei hitto, tää on muuten hyvä ja mä muistan tämän jostain tai sillä niin. Totta kai sitten varmasti jossain radiossa ja tälleen kuulu, mutta sitten siihen törmäs silleen ja sitten tuli tää mieleen, että ai niin joo. Mikä se oli ensimmäinen sitten semmoinen, että niinku, no oikeeta musiikkia, en nyt voi sanoa, mutta oikea bändi, mitä, no on nyt oikeita bändiä, ne on lasten bändit, mutta siis semmoista ei-lasten musaa. Niin, aivan. Mitä kuuntelitte niin, sitten, niin mikä se oli semmoista ensimmäistä? Pekka. Joo, no se Deep Purple. Tuo kotona meillä toi iskä ja äitä, kun ne on näitä 70-luvun hevareita, niin tullut vähän vaikutteita sieltä, niin. Ei huonoja vaikutteita. Ei. Ihan hyviä. Näin voi jälkikäteen myöntää, että ihan hyvä, että on saanut sillä lailla vaikutteita, että. Ja sun isäshän soittaa bändissä. Joo, soittaa semmoisessa kitarahumppabändissä. Silti. Semmoisessa nykyään, että. Onko aikaisemmin sitten? No joo, no aikaisemmin sillä oli semmoinen blues rock. Blues rock? Blues rock. Entäs minus rock? Mikä se on sitten? Minus rock. Joo. Oho, mitä se on? Mutta siis niin. Sillä iskällä oli nuorena semmoinen, tai se oli bändissä semmoisessa, niin siinä oli sitten mun kummisetäkin soitti bassoa siinä ja sitten oli niiden hyvä ystävä soitti kitaraa ja sitten oli joku laulaja sitten. Että. Muusikko perheestä. Niin, tai se on, niin kuin, miten se nyt sanoisi, Ne vaan rupesi soittamaan, ne ei sinne sen kummempaa, piti vaan jostain hankkia soittimet, että jotain kun ne kuunteli sitä rockia ja bluesia, että nehän oli sitten semmoista. Että. Ja tästä kun sait innostuksen myös itse alkaa soittamaan. Joo. Kitaraa? Koska muuten aloitit kitaran soiton? No se alkoi vissiin vähän siinä yläasteen aikana, amiksen aikana siinä. Alkoi. Kun mä ensin innostuin ihan mielettömästi noista rummuista soittaa. Kyllä, että ajattelin, että näitä mä rupean hakkaan. Että. Ja sitten bassoakin soitin, kun meillä oli kummisetä vanha basso kotona, niin sitäkin soittin. Ja vieläkin on. Ei ole itse asiassa, se kummisetä tuli ja haki sen pois no sieltä. Voi. Että, mutta sitä on tullut soiteltua ja sitten tartuin kitaraan, kokeilen, että mitenkä tämä. Sieltä lähti Smoke on the Water. Sieltä lähti Smoke on the Water. Niin, kyllä ja kaikki. Ja sitten tapasin teidät. Ja. Joo. Loppu on historia. Loppu entäs Anton, niin. Mikä sulla oli joka bändi? Siis mä kuuntelin hyvin vähän, jos ollenkaan, niin kuin musiikkia. Yksi kaveri oli kauhean, ja on edelleen, Motorhead-fani, siis iso fani. Hän piti hirveästi Motorheadista ja muusta tämmöisestä niin kuin metallimusiikista, rockista ja tälleen. Niin sitä kautta vähän kuulin. Mutta tämäkin on varmaan nyt jonkunnäköinen niin kuin kaapista ulos tuleminen, mutta kyllä se oli niin kuin Euroviisut ja Lordi, niin kuin mistä niin kuin mulla tuli se, että vittu, tämmöistäkin pystyy niin kuin tekemään ja tälleen, niin joku siinä sitten oli se yhdistelmä niin kuin sitten sitä lavashowta ja sitten hard rockia, niin sitten se innosti. Ja sitten tietysti kun Suomi voitti, niin se oli semmoista, että jee, Suomi voittaa, hurraa. Tämä oli nyt meidän 95 jääkiekko moistaruus, mutta sekin nyt sitten mun mielestä kyllä peitottiin sitten tällä, kun jääkiekossa sitten voitettiin. Eikö se ollut sitten sen jälkeen? Olihan se. Oli. Niin. Että se oli kyllä tolle. Ja sitten siitä, että se oli tavallaan mahtava sitten, niin kuin se oli tavallaan mun tämmöinen lainausmerkeissä, toi, mikä tämä nyt on,
sisäänheittohuume siinä sitten, joo, että porttihuume, joka sitten niin kuin vei mut sitten näihin kovempiin aineisiin, eli 70- ja 80-luvun rockiin ja metalliin, eli näin. Eli siellä silloin mä kuuntelin kauheasti Purplea, Rainbowta, mitä Alice Cooperia, Kissiä ja tämmöistä, niin, ja näin. Joo. Mulla se oli silleen ehkä niin kuin, no, ala-asteen alussa ei hirveästi ollut mitään tiettyä, mitä olisi kuunnellut. Kyllä se rupas tulee siinä vitosella, kutosluokalla sitten ehkä jotain. Se oli jotenkin siistiä kuunnella jotain räppimusaa. Jotkut kuuntelivat Eminemiä. Ja mä kuuntelin niin kuin sieltä täältä jotain. En mä silleen, että se oli kiva kuunnella joskus jotain musiikkia. Meillä ala-asteella yksi luukutti Pikkukeetä. No joo. Se oli kans sen yhden hitin. Ollaan tulevaisuus. Oltiin kutosella, kun se oli kova juttu. Me oltiin leirikoulussa, niin siellä. No niin. Joo. Se oli silloin kova juttu kuulemma, että mä olin, että jaha. Joo, ei kans. En tajunnut. En tajunnut. Joo. Kun en kuunnellut silloin muutenkaan musiikkia, niin sitten silleen. Mutta anteeksi, niin, Joona, jatkapa. Niin, ei siinä jotain semmoista kuunneltiin sitten vähän. Ja, ehkä se sitten, no mä kuuntelin kanssa Limp Bizkittiä kutosella, koska sitten se oli se jotenkin se räppimeininki oli hienoa siinä. Sitten tuli se Limp Bizkit. Se oli jotenkin hienoa, mukavaksi. Rolling, rolling. Ja sitten Napsterista lataltiin biisejä ja hyi. Ja kunnes se Lars Ulrich sanoi, että ei, se on ladata enää. Loppu siihen. Joo, vähän silleen niin kuin mukamas jotain, mutta ehkä kunnolla se lähti sitten vasta sitten yläasteella, seiskalla jotain. Näin Metallican livenä sitten ja se oli menoa. Tykästyi Metallicaan tosi paljon siinä sitten yläasteen aikana. Ja onhan se nyt vieläkin lempibändi. Jos pakko sanoa joku yksi lempibändi, niin on se Metallica totta kai. Ei sitten muuta voi sanoa. Mutta se semmoinen rockki meininki, ehkä semmoinen rankempi rockki ja tollainen, niin kuin huomasin, että siitä tykkään tosi paljon. Ja sitten rupesin kuuntelemaan vähän kaikenlaista. Ei nyt ollut mitään tiettyä bändiä muuta kuin se Metallica. Mutta tosi laajasti koitin kuunnella kaiken näköistä. Mutta esimerkiksi just yläasteellakin ehkä vähän. No ala-asteella varsinkin, kun ei ollut mitään MP3-soittimia, ei ollut kuulla siihen aikaan, eikä ollut oikein, kun mä sain eka kännykänkin vasta, olisiko ollut vitosella, Nokia 320, muistaakseni oli, niin eihän niihin nyt saanut mitään, todellakaan mitään. Niin, soittain, että oli just näin, niin, ja eka MP3-soitin taisi olla just ehkä 8-luokalla, 7-8, jotain tämmöistä. Se oli Kreativen semmoinen, missä ei ollut näyttö ollenkaan. 128 megaa mahtui siihen. Eli ei paljon paskaakaan. Siihen mahtui ehkä joku parikymmentä biisiä, jos ne oli lyhyitä biisejä. Niin. Esimerkiksi tässä nyt, miten mä nyt 128 megaa, mitä mä sanoisin, tässä tallentimessa, mikä me nyt äänitetään, niin tässä on muistaakseni 64 giganen muistikortti, eli 64 000 megaa. Niin, että joo, ollaan menty vähän eteenpäin. Vähän näissä. Ehkä, juu. Tallennustilaa riittää. Kyllä, kyllä. Entäs siitä sitten eteenpäin, niin kun tuliko sitten teillä esimerkiksi nyt Pekalla, sitten kun sä olit alkanut soittaa kitaraa ja olit kuunnellut Purplea ja näitä niin kun 70-luvun rockia ja näin, niin tuliko sitten jotain muita tämmöisiä uusia bändejä sitten, mitä uusia niin kuin ehkä genrejä, mitä niin kuin mistä kiinnostuit tai näin, että no eipä oikeastaan, että pysynyt aika lailla samoissa kuin niin siellä yläasteikäisenä tai tällä niin siellä lapsuudessa kuuntelit. Joo. Sitä vaan jotenkin vaan jämähti siihen. Ei oikein muusta ymmärtänyt, että onko edelleenkin niin? No joo. Sinne on jämähdetty. Sinne on jämähdetty, kun ei oikein. Markka takaisin. Markka takaisin. Kyllä. Karjala takaisin. Mutta siis niin, kun ei oikein älynnyt eikä osannut edes käydä jossain levykaupassakaan, että olisi voinut jotain ostaa jotain levyjä. No muistatte, kun käytiin levykaupassa? Niinpä. Voi voi.
Onko vielä missään niitä? Kyllä Ideaparkissa taitaa olla. Joo. Onko se Epes? Levykauppa X, oisko? Ja on myös keskustassa, Tampereen keskustassa niin, on myös siinä Epeksen paikalla. Joo. Niin, vanhan Epeksen, mikä siinä Kyttälän kadulla, niin siinä on nykyään se Levykauppa X. Kävin siinä justiinsa muuten tässä joku päivä. Että... Mitäs löytyy? Ei sieltä oikein mitään ihmeellistä. Mä vaan selailin, että olisiko mitään... Mutta onhan se hienoa, kun jos on joku, mistä tykkää, niin saada se semmoinen konkreettinen versio aina mun mielestä. Ehdottomasti. Jostain. Mutta kyllä toisaalta mietin itse, niin eipä nyt esimerkiksi Metallican uutta levyä, niin en ole ostanut sitä, koska ei mulla oikein ole mitään, missä mä kuuntelisin sitä järkevästi niin kuin CD:ltä. Ehkä autossa, joo. Ja siitä on kiva, kun siinä on ne mukana ne vihkoset kirjaset siinä. Niitä on kiva katsella. Mutta ei mulla muuten, mä kuuntelen Spotifysta. Se on siinä, puhelimella. Ja jos mä kuuntelen autossa, niin mä kuuntelen puhelimen Bluetoothilla autossa. Niinpä. Se on siinä. Tai sitten tietokoneella. No toiset tykkää, ja itse ainakin tykkään kuunnella niinku levyä niinku soittimelta, että on kaiuttimet ja kaikki semmoiset hienot. Että. Ja noita älppäreitäkin, no niitä nyt on vähän pakko soittaa. Että... Se on ihan kuinka tykkää kuunnella sillä lailla. Tai... Niin. Ja sehän on myös, niitähän on vinyyleitä ollut pitkän aikaa, niin kuin uusistakin, uudetkin bändit on niitä tehnyt sitten, koska se on hienoa, kun on vinyyli. Ja joo, siinä on hienoa, että se vinyylissä on se, mikä on vähän niin kuin tuosta toi yksi asia, mikä on vuosien saatossa vähän niin kuin hiipunut, on just nämä kansikuvat ja kaikki nämä paperit, mitä siellä sisällä on. Niin noissa vanhoja vinyyleitä, mitä meilläkin oli kotona, niin niissä on oikeasti tosi hienoja kuvia, ja ne kannet on tosi hienoja myös. Ja ne on isoja. Ja ne on isoja, niin niitä on kiva katsella. Niitä voi pistää vaikka niin kuin näytille ihan silleen, että ne käy ihan taulusta niin kuin levyn kansi taidetta. Kyllä, voisin kuvitella laittaa itse seinille niitä. Kyllä, kyllä, ehdottomasti. Sillä joku, joku levy, joka josta on ihan silleen, että tämä on mun... lempilevyjä tämmöistä ja tykkään kuunnella tosi paljon, niin kyllähän sitä haluaisi niinku pitää esille ja tälleen sitten. Niin, ja, se on, ja ne on hienoja ja tosiaan on isoja, kun CD taas, niin ne on niin pikkusia semmoisia, että kyllä ne menee parempi laittaa sinne johonkin levytorniin sitten. Mutta mitäs Joonalla sitten sen Metallica-keikan jälkeen, kun maailma oli muuttunut ja sitten tälleen rupesit kuuntelemaan, niin rupesiko tulee sitten enemmän muita bändejä tai tälleen niin kuin muuta genrejä sitten tutustuttua nyt sitten, niin kuin jos mennään eteenpäin ajassa. No joo, tulihan niitä sitten muutakin. En mä silleen koskaan, vaikka mä tykkäsin siitä semmoisesta rockista, raskaammasta rockista, niin on aina tykännyt niin kuin hyvästä musiikista. Muhun on kolahtanut vähän kaikenlainen musiikki. Että ei se ole ollut silleen niin kiinni aina siitä genrestä, että kaikki on oikeastaan mennyt. Elokuvamusiikki on varsinkin kiva kuulostaa. Kyllä, kyllä. Sitä voi kuunnella ihan milloin vaan. Kyllä se, varsinkin jos pistää just jostain MP3 tai iPhoneista tai tälleen iPodista niin soimaan, niin se on sun elämä soundtrackia siinä sitten sä kävelet, niin se on mahtava, niin kun pistää jotain. Eeppistä soimaan ja sitten kävelee kauppaan. Morrikoneen soimaan, niin sitä ajattelee, että kohta joku... kaveri tulee ampumaan mua selkeä. Ehkä nyt ihan näin, mutta siis... saattaa tapahtua Hervannassa. Oho. Mutta näin. Mulla tuli kanssa, kun Pekka puhui siitä kitaransoitosta, niin mulla tuli se silloin joskus 5-6-luokalla kanssa, kun rupesin sitten, niin kuin, että olen musiikista silleen, oh, tämä on kiva. Ja joku soitti koulussa rumpuja, niin sitten mä olin, että mä oonkin halunnut oppia soittaa rumpuja. Ja sitten menin rumputunneille. Kun en oikein harrastanut mitään muuta kuin jotain, kuvasin jotain videoita vaan kotona, niin näitä oli silleen, että nyt meet johonkin rumputunneille, kun sä halusit, että mä harrastan jotain muutakin kuin vaan pelaan pelejä ja kuvaan jotain videoita yksinäni jossain huoneessa. Ja sitten menin rumputunneille ja soittelin rumpuja. Sitten sain omat rummut ja... Niin, sitten oli siinä vähän jotain musiikkitunnilla soitettiin koulussa ja jotain tuli bänditouhuja vähän siinä sitten koulussakin ja semmoista pientä. Mahtavaa. Ja sulla tuli basson soitto ilmeisesti, koska sä olet päivänselvä basisti. Päivänselvä. Basisti. Niin, aha. Joo. Nimestä päätellen selvä basisti jätkä. Niin. Kyllä, kyllä.
ja kaksi rumpalia. Tämä on kyllä niin kuin tosi idioottia joukko. Niin dorkia, niin kuin mä tuossa alkuspiikissä sanoin. Niin, miten saa rumpalin sekaisin, laittaa nuotit sen eteen. Joo, näitä on vaikka kuinka, mutta ei nyt tällä heti tule mieleen sitten näitä. Että... Mutta joo, siis mullakin tuli kitaransoitto sitten aika nopeeta siitä. Mä rupesin, olisinko mä ollut ysillä, niin sain ensimmäisen akustisen kitaran ja tälleen, niin siitä sitten ruvettiin harjoittelemaan. Miksi se tuli sen basso sulle? Ai mistä se tuli? Niin. Mä tykkäsin bassosta. No se, ei et... siitä sen ja lume. Niin, siis mä huomasin kuuntelevinne paljon niin kuin bassolinjoja ja tämmöistä. Ja jotenkin mä samastuin bassistiksi. Semmoinen yksinkertainen sillain soitin 4 kieltä. Niin. Sä oot tukena sille bändille rumpujen kanssa. Niin mä tykkäsin siitä. Ja mä en tykkää olla silleen näytillä. Että sit se on kiva, kun on semmoinen basistina siellä. Mutta siinä on myös sitten, että jos on loistava basisti, kuten esimerkiksi Stranglersin basisti, tämä, oliko tämän Burnell, Jean-Jacques Burnell vai mikä tämä oli nimeltään, ja näin edespäin pois, niin mä varmaan raiskasin ton nimen oikein kovasti. Mutta niin, mä samaistun siihen bassonsoittoja tälleen, mutta ihan niin kuin kitaraakin tykkään soittaa, että ei siinä mitään. Että ihan kitara kuin kitara, niin ei siinä mitään, mutta niin, mutta itsellä sitten sen niiden, niin, mitä mä nyt olin pistänyt tuossa mun Last FM, eli tämmöinen palvelu, mikä niin kuin toi, mikä niin kuin arkistoi kirjaa kaiken, mitä sä kuuntelet. Eli mulla on ollut toi... Ottaako se niin kuin Spotifystakin? Joo. Joo. Että se voi pistää silleen, että Spotify lähettää Last FM:ään sitten sinne sivulle. Mä muistan, että mä joskus yli 10 vuotta sitten katsonut tota. Että on ihan kiva, tehnyt vissiin käyttäjänkin sinne, mutta en muistanut koko palvelua enää. Niin, sehän siinä onkin sitä sitten pitäisi, mutta niin kuin tässä on mun top 10 lista eniten kuunnelluimpia bändejä. Mukavan tässä, onko tämä nyt? Joo, siinä on Top Artists, eli niin kuin eniten kuunneltuita. Niin. Kymmenentänä Grave Robber, tuommoinen horror punk-bändi Amerikoista. Ramones, punk-bändi, ensimmäinen punk-bändi, mitä rupesin kuuntelemaan. Innostuin ihan helvetisti punkista, koska se oli jälleen kerran mukavan yksinkertaista. Ja, silleen, ja siitä tuli hyvä fiilis ja näin edespäin pois. On sitten tämmöinen jännä kuin Kari Peitsamo, Nokian ihme maailmalle. Mä rupesin pari Kari Peitsamoa kuuntelemaan joskus pari vuotta sitten, ja mä en taju, mikä siinä on, mutta jotenkin sekin vaan. Ehkä siinä on taas se, mitä nyt kaikesta jo helvetin asiassa sanonut, se on niin yksinkertaista. Kyllä. Ja taas jotenkin niin samaistuttava kaveri, semmoinen, ei se niin kuin laulaa osaa, ja niin kuin... Vähän niin kuin pelle miljoona, että... Niin. Siis jos minulta kysytään, niin... Niin, pellejä. Pellejä, niin se kuoriuosteen punainen, jotenkin tuollainen... Vähän omalautinen tyyli. No, niin no, se on vähän, mutta henkilökohtaisesti en oikein. Se on... Niin pelle miljoona. Niin laulajana ei oikein. Jaa, juu, ei. Mutta punkkilaulajasta se kyllä menee pelle miljoona. Niin, kyllä, siis, se rääkyä osaa. Joo, juu. Jatketaan. Jatketaan. Ja sitten seitsemäntenä The Beatles. Tämäkin iski muutama vuosi sitten tosi kovaa. On sitten vähän enemmän aikaa, mutta kuitenkin ihan aivan mahtava. The Stranglers. Tämmöinen post-punk-bändi. Post. Punk, niin kuin sen. Niin kuin se on niin kuin posti-punk, kenellä ollaan posti. Post it. Joo, post it. Ja New Wave-bändi. Tai ei se ehkä post-punkkia, joo, ehkä New Wave enemmänkin. New Wave-bändi, eli niin kuin silleen... Onko semmoista nousukasta tai semmoista, miten se nyt sanoo? Mä voin vaikka soittaa Pekka sulle sitä. Olen mä joskus sitä soittanutkin. Sä et niin välittänyt. Ei, mä vaan vedän jotain. Mä oon aina ollut vähän semmoinen, mä vedän jotain omaa. Niin, ei, toi kuulostaa hyvältä. Mä kuitenkin vaan vedän jotain omaa. Niin, se on aina ollut vähän jotenkin semmoinen periaate itse. Kyllä, kyllä. Mutta jatketaan. Joo, siitä. Ei näitä enää paljon. Ei. The Addicts, taas tämmöinen britti punkkibändi, aivan mahtava
Kiss. Kaikki varmaan tietää Kissin. Sieltä tykkään niitä varsinkin ekojen... God gave rock roll to you. Lake it up. Niin nämä on nyt näitä 80-luvun levyiltä, mutta niin kuin just sanoin, että ensimmäiset 70-luvun, 74 köyny ensimmäinen levy tuli, niin ne on aivan mahtavia sen, sillä alkuperäisellä kokoonpanolla. Scorpions, aivan mahtava, tykkään, saksalainen hard rock bändi, kyllä varmaan kaikki tietää Window Change ja niin edelleen. Misfits, horror punk bändi, aivan loistava. Ja Alice Cooper, ihan mahtava kaveri. Ja olet nähnyt livenäkin. Juu, on noista niin kuin Kissin nähnyt ja Scorpionsin nähnyt, Alice Cooperin nähnyt The kahdesti. Scorpions. The Scorpionsin, joo, on nähnyt, joo. Ja näin edespäin pois. Niin, ja Alice Cooperissa tosiaan se, että se alkuperäinen bändikokoonpano, kun se bändi oli nimeltä Alice Cooper, niin se on niin kuin se mun lemppari. Ihan tykkään myös hänen sitten näistä soolotuotantolevyistä, mutta se nyt oli sitä parasta. Just nämä kaikki. Lavittu Deathistä, joo. No vittu. Muscle of Loveen sitten, niin. No. Ja kai se on hienoa se. Mäkin kuuntelin tässä joku päivä Alice Cooperia kanssa oikein älpäriltä, että Mielikö tällä hyvin toimii vinyylilaite? Kyllä, hyvin rahisee. Hyvin rahisee. Joo. Mä kuuntelin Schools Outia ja toi Billion Dollar Babies. No nyt on vielä vielä molemmat. Joo. Joo. Kyllä ne on ihan hyviä. Mä vaan, se on jotenkin, sitten kun oikein rupeaa kuuntelemaan, niin kuin oikein tietysti oikein ajatuksen kanssa, niin sitten siinä on jotenkin liikaa semmoista jotain, se liikaa niinku tietiäksää niinku tilkettä ja muita tämmöistä tilpehööriä ja liikaa niinku osia. Että kyllä kans niinku on niinku sitä mieltä, että yksinkertaisuus on. Kuulijat voi kertoa kommenteissa omia lempibändejään. Ehdottomasti. Mutta tämähän on vain demo. Tämähän on vain minun mielipiteeni. Ketään ei kiinnosta. Mä kuuntelin tosi paljon Creamia aina. Joo, Creamia. Kyllä. Meillä on Creamin kanssa jo oikein semmoinen tuupla, missä on niinku kaksi vai onko neljä. Joo. Mullakin Sunshine of Your Love, Creamin biisi, niin ensimmäisiä biisejä, jotka opettelin soittaa kitaralla. Joo, kans mäkin ihan korva kuulolla. Mä vaan, joo, tää on muuten tuttu biisi. Joo. Se oli kans semmonen, mitä mä jotain rummulla soitin ja jotain kuuntelin, jotain White Roomia ja näitä. Kyllä. Niitä piti hakata sitten rummulla ja jotenkin tykkäsin. Varmaan kans, kun se oli, kun iskä tykkäs siitä, niin sitten se tuli siitä ja iskä oli, että tää Ginger Baker, tää on kova jätkä. Joo. Sama vika. Iskä kanssa tikkaa Creamista. Mutta sittenhän kun me oltiin ammattikoulussa, niin me tajuttiin, että mehän kaikki vähän soitetaan jotain. Ja sitten mä ajattelin, soitetaanko yhdessä vähän. Joo, se on mulla vähän hämärässä, että miten se oikein alkoi. Oliko se vaan vähän semmoinen, että mennäänkö nyt Pekalle? Me satuttiin vaan kaikki olemaan Pekalla samaan aikaan. Ei, kun kyllä me mentiin ihan sitä varten. Niin. Joo, me soittamaan. Joo. Me vaan jotenkin puhuttiin tästä, että niin. Että joo, mä vähän soitan, joo, niin. Mäkin vähän, joo, tai joo, mennään kokeen, joo, mennään vaan koulun jälkeen, joo, mennään vaan, ja sitten mennään huomenna vaan, ja mä muistan, me mentiin Mäkkäriin. Niin me mentiin ensin Kalevan Mäkkäriin. Sillä sun Kalevan pienellä punaisella Suzukilla. Joo, Suzuki Swift 91 malli. Sitten sä vedit sen siihen kahden rudun päälle, Kalevan Mäkkäriin. Ja miten voi muistaa? Mä muistan, sä jotenkin peruutit siihen hienosti, ja sitten me käytiin syömässä, ja oliko just saanut ajokorttiin vai mitenkä se? No ei sulla pitkään ollut. Ei, mä siinä kesänä olin saanut se. Joo, ja sitten ajettiin siitä. Niin, se oli silleen, niin kuin sä olit. Mä olin kyydissä joo. Ja sä tulit perässä. Mä tulin omalla sitten. Niin. Millähän mä tulin? Sulla oli se Toyota. Mulla oli Timon auto joku, eli äitini miehen auto. Oliko sulla just se älyttävän vaaleanpunainen? Ei ollut Jarista silloin ei, vielä. Ei sun, no en mä sitten. No en mä tiedä, joku Timon auto oli ja sitten sillä mentiin. Sillä mentiin. Ja ruvettiin soittaa. Oltiin vähän ujoja. No jotain tässä voitaisiin kokeilla. En mä tiedä, mitä me ekana soitettiin. Oliko se sitten se, tämä meidän legendaarinen kivesmusa? Kivesmusa taisi olla ensimmäinen. Du-du-du-du-du. Joo.
Semmoista rämpytystä. Kyllä. Ja mä tiedän, miksi sen nimi oli Kivesmusaa. Tai me sanottiin sitä, että se on Kivesmusaa. Ilmeisesti kivekset heiluu, kun sitä soittaa. Niin, sun mielestä se vaikutti niin siltä, että sitä musiikkia pitäisi soittaa semmoilla järkyttävällä haara-asennolla. Ja siinä, kun isot pää heilutaan, niin sitten siellä ne, kun sit siinä sitä, kun se oli niin raskasta ja tämmöistä musiikkia, niin sitä pystyi soittamaan vain isokiviksesi se miehet. Anteeksi, en osaa puhua suomea. Niin, isot kassit. Se meitä yhdisti. Meillä on kaikilla isot kivekset. Miksei se ollut bändin nimi? Isot kivekset. No se on seuraava. Se on seuraava projekti. Seuraava, pitää pistää toi Kickstarteri, että saa rahaa johonkin, en tiedä. Vaikka... Joo, lahjattakaa meille rahaa. Isot kivekset. Coming soon. To the... Near you. Joo. Keikat alkakoon. Ah. Ne ei ole enää sitten kolmas pyöräbiisi, ne on sitten vaan isot kivekset, soitetaan vaan. Joo. Joo, juuri näin. Mutta niin. Mutta sitten se... alettiin vähän soittelemaan, oli vähän third wheel. Niin, siitä se sitten oli näin, aina reinailtiin siinä ja sitten mentiin jossain vaiheessa, piti oikein mennä oikein. Äänittämään, mentiin oikein kunnon studioon, mä vaihdoin sitten koulua, eli menin sinne mediakouluun ja rollikkahallille, sinne mentiin vähän äärittämään meidän. Rock tour. Kyllä. Ja se oli hauskaa. Se oli oikein mielenkiintoinen kokemus. Että. Joo. Mä roudasin rummut sinne ja te toitte kitarra ja bassa. Joo. Vedettiin se yhden illan aikana ja se oli siinä. Yksi biisi. Kyllä. Joo. Yksi biisi. Joo, se oli kyllä. Helvetisti reenattiin kyllä. Että niin kuin ei ehkä ihan joka viikko käyty. Mm. Vai käytiinkö? En mä muista. Niin, aika useasti kyllä me käytiin ainakin soittamassa kolmistaan vaan. Joo. Kerran kahdessa viikossa tai viikossa, mitä se nyt oli, että soitettiin vaan hereinattiin sitä yhtä kahta biisiä. Että. Kyllä. Niin ja sitten no, Rob Tore sitten tuli se Hendrix. Niin. Joo ja Purplea soitettiin Black Knightia. Niin. Joo. Joo. Ja näin edespäin pois. Sitäkin vasta introa. Tämä menee jotenkin tälleen. Joo joo. Joo, se oli semmoinen. Ei, se oli tosi hauskaa. Se oli ihan... Tuollainhan ne aloittaa monet bändit silleen, että ne vaan harjoittelee. Mutta niitä on tullut soitettua niin hirveästi. Ja siinä sitten me bondattiin sillain, että me niin kuin ruvettiin tutustumaan sinne enempi. Joskus käytiin jopa muutenkin kaljalla. Niin on, just kaljalla. Ja sitten ruvettiin just puhumaan tästä meidän soittohommista ja näin, että pitäisikö nyt oikein perustaa nimi ja näin. Sitten se vaihdettiin suomeksi ja kolmas pyörä. Että sekin on niin hämärän peitossa. Sitten kaikki on silleen, miksi on kolmas nainen? Nyt ei mulla tule sitä mieleen siitä ainakaan. Kaikki on heti silleen, kolmas nainen. No okei, kolmas. Ilmeisesti se nyt on sitä ainut, mikä siitä tulee mieleen. Niin, ilmeisesti niin. Ei kun, joo, mutta joo, enpäs tiiä. No mutta sittenhän me saatiin myös, meitä oli siis kolme. Tarvittiin vähän niin kuin laulaja vielä. Joo. Me saatiin laulaja mukaan, se oli niin kuin sun tuttu jotenkin näin. Joo, jotenkin tälleen. Sitten se tuli sitä kautta sitten Riina meille laulamaan. Sitten päästiin oikeasti keikalle. Niin, sitten me oltiin sitten oikeasti bändi. Hedevanna Varjobari. Huhhuh. Se oli jännä paikka. Joo. Niin kuin sitten siis... käytiin vielä kerran ainakin vielä vai kaksi kertaa. Ainakin kerran vielä niin kuin samassa. Varjobaarissa vai? Niin. Juu, kyllä me. Kerran ainakin uudestaan. Joo. Kaksi kertaa käytiin Varjobaarissa. Joo, joo. Se oli kyllä, se ensimmäinen keikka, se oli kyllä. Niin, okei, puhutaan vaikka siitä, kun se nyt oli ensimmäinen meidän... Virallinen. Encore! Huudat kuulu siellä. Oli kyllä niin legendaarinen. Joku Känninen mies tykkäs. Joo, siinä se on ainoa, joka tykkäs. Että... Ainoa, joka tykkäs. Joo, kyllä. Niin, no siis ilmeisesti niin. Meidän musiikki kuulostaa hyvältä, kun on ihan vitun kännissä. Mutta ei, se oli helvetin hauskaa. Mä pääsin ainakin täyttämään oman suuren haaveeni ja semmoisen, mitä luulin, että mä en koskaan tule tekemään. Eli pääsen soittamaan niin kuin oma tekemään musiikkia tuolla niin kuin live-yleisön edessä. Ja tosiaan me tehtiin kolmistaan kaikki biisit. Että mä ja Pekka tehtiin joko yhdessä tai sitten itseksemme sävellettiin ja sitten sanotettiin joko Pekka tai Joona ja sitten yhdessä kans. Joo, että se oli koko lailla semmoista yhteispeliä tai joko minä tai Antoni sävellettiin, niin me ollaan
keppimiehiä täällä. Hashtag keppimiehet, muistakaa käyttää virallisia hashtageja, kun puhutte Dorkakästistä. Muistakaa. Siis no niin, ja sitten tota, sanotuksia tehtiin aina sitten vähän tässä. Mutta se on, niin, joo. Helvetin mukavaa. Se oli kyllä kans joo, että mäkin just kun sä sanoit, että oli kans se unelma, että olisi joskus, kun päästä jo soittamaan niin kuin bändissä ja päästä vaikka oikein keikallekin, se oli. Mm. Että, miten se edes tuli se eka keikka, että varo pari keikkaa, kun mä en muista yhteen. Se en vaan mäkäs. Tuli. Mä olin jossain työharjoittelussa, sitten sulta tuli viesti ei, vaan, että. Me johonkin mainostettiin sitten. Niin. Sisältä vaan tuli, että on tulkaa tuli. Mä en tiedä. Mulla on ne kaikki vähän kysymysmerkkejä. Ne. Se oli sillä kavaa aikaa. Niin, kun se oli niin. Kun meni niin, sanotaan lujaa sen meidän homman kanssa. No ei nyt se, että ei ollut lujaa, mutta sanotaan, oltiin niin tätinöissä. Niin, siis silleen. Niin. Ainakin. Oman pään sisällä meni lujaa. Niin. Mm, joo, silleen. Eikä me oltu Tampereen ulkopuolella keikalla koskaan. Mutta. No Nokialla oltiin. No Nokialla, jumalauta. Se, Nokialla korkeinta. Nokialla korkeinta. 75 käytiin Detroitissa. No isäkyl. Nokialla korkeinta. Sekin me oli aika. Mä 74. Reisille meni sekin kenttä. Meni ihan muuta melkein. Eikö se ollut se joku bändikilpailu? Joo. Mikä kilpailu se oli? En minä muista joku. En minä. Keikka se oli se joku. Oli keikka. Vedettiin 5 kappaletta. Ja sitten se juontaja kysyi, että onko tämä teidän eka keikka? Mä kysyin vai? Kysyin. Mutta silleen, ei. Takana oli ollut varmaan 10. Siis kyllä meillä, joo, voipi olla. Sitten se ei. Juu. Siitä kun tehtiin musavideoita. Kyllä. Meille. Niin sitten sen myötä ruvettiin tekemään myös muuta videoita. Niin, joo, kyllä. Sitten. YouTubeen, sketsiä ja tämmöistä. Yksin kotona Dorka taisi olla ensimmäinen, missä te olitte sitten mukana. Kyllä. Joo. Ja niitä on sitten tehty. Tommoisia. Ja onhan se ollut vähän siinä musiikki läsnä. Mun mielestä se on tosi kivaa tehdä niin kuin tommoista, kun tekee sketsejä, jotain komediaa. Tai vielä välttämättä tarvitse olla aina niin hassun hauskaa komediaa, niin yhdistää sitä musiikkia siihen. Mä oon jotenkin sen, kuitenkin vähän semmoinen, tykkään olla old school tommonen viihdyttäjä, en nyt voi itseäni sanoa viihdyttäjäksi, mutta että siinä on sitä semmoista niinku leikkiä ja laulua tavallaan, että siinä on se musiikki mukana, että meillähän on ollut nyt sitten näitä, mitä me on tehty, hirvantaräppiä ja lempänäräppiä. Ja, kyllä. Sitten tämä kova ja oikein, ruma mies, tämä oikein. Oikein sävellet, missä niin, ollaan itse soitettu, itse ja soitettu ja tehty ja sävelletty ja näin, se on niin kyllä. Ja sekin oli niin kuin, se oli jo vähän, se oli kolmas pyörä aikaa, se oli, mutta se niin kuin jotenkin, kun se tehtiin se biisi, niin se oli niin kuin aika selvää, että tämä on kolmas pyörä. Joo, kyllä, että siitä sai niin helposti semmoisen niin kuin musiikkivideon tehtyä semmoisen, mikä sopisi Dorka-kanavalle. Mutta me ollaan vähän niin, ei noin nyt voi sanoa, mutta siis tehtiin vähän niin kuin kummelit. Ne niin kuin yhdessä oli soittanut musiikkia ja näin, ja bändeissä ja näin, ja sitten siellä pelleily, ja sitten sä nyt tietysti olit jo siinä samalla tehnyt kaiken näköistä näitä videoita Dorkka-kanavalle ja näin. Niin, tultiin sitten siihen mukaan. Miksi tämänkin kästi nimi on Dorkka-käst? Niin. Joo, kun ei keksitty muutakaan. Ei, hyvä se on. Se on ihan jees. Se kuvastaa meitä kaikkia tässä. Koska se on niinku Dorka Cast. Se on niinku cast, ketkä on Dorka-kanavalla. Yeah. Cast. Kato. Yeah. Nyt tää lähti. Kyllä. Tässä on monta merkitystä elämässä. Näillä mennään. Dorka Cast. Hashtag. Dorka Cast tässä. Meidät tähän. Cast to catch a fish. Mitäs muuta? Muuta, jos musiikista yleisesti niin. Se on mulle yksi tärkeimmistä asioista mun elämässäni, että ilman sitä, en tiedä, olisi pääseonnut enemmän silleen, että niin kun, se on semmoinen pakopaikka tai miten sitä nyt sanoisi. Siitä tulee vaan niin hyvä fiilis, kun kuuntelee jotain just sopivaa biisiä johonkin kohtaan, niin siinä pääsee niin semmoisiin fiiliksiin ja tälleen niin. Niin, se on. Mä aina miettinyt sitä, kun urheilijat aina, ei aina, mutta useat
monesti kuuntelee musiikkia ennen kuin ne menee tekemään sen urheilusuorituksen sitten jossain urheilukisoissa. Ja mä oon huomannut, että mä teen ehkä vähän samaa, vaikka en nyt voi sanoa, että tekisin urheilusuoritusta. En ole mikään urheilija, mutta jos vaikka menee töihin, että on vaikka joku jännä tilanne, tulee töissä, vaikka olisi työhaastattelu tai jotain tämmöistä, niin huomaat, että se niinku preppaa itsensä, niinku, miten sitä sanotaan, pump up, sillä, että kuuntelee jotain vaikka hyvää biisiä, niin mulla on semmoinen musiikki aika paljon. Ja muutenkin semmoinen kuuntelee hyvää musiikkia, tulee hyvälle mielelle. Mutta se on tosi paljon ollut semmoinen mulla. Vaikka jos sä autolla ajaa johonkin paikkaan, niin sitten laittaa täysille soimaan jotain hyvää, niin sieltä tulee semmoinen niinku, I can do this! Joo, sä ehdottomasti. Roki. Kyllä, haluaa aina niinku fiilistellä. I am the tiger. Entä Pekka? Joo, musiikki on tärkeä osa kans meikäläistä. Että Aivan perisi sitten koko tuu. Se on sellaista, menisivät töihin ja ajaisivat parrat ja tukat pois. No ei vaan. Huomenna parturi. Mutta siis, kyllä aika varmaan, mä en olisi näin tämmönen, jos, mä en nyt enää oikein osaa sanoa. Mutta siis, mitä mun pitäisi sanoa? Niin no mä sanoisin vaikka, että Ei tuu mitään. Siis se on auttanut sinua elämän. Kyllä. Että kyllä aika tylsä elämä ja aika perseestä on niin kyrpiintynyt. Oho. Niin. Ja kyllä se meidänkin toi tavallaan yhteen, koska niin. Me mentiin soittamaan. Ehdottomasti. Ja se on niin kuin eräänlaista, kun itse soittaa, niin se on semmoista terapiaa. Niin. Se on, tää elämässä täytyy olla vähän terapiaa. Tai just tää puhellaan tässä teille mukavia. Olisiko podcastia, jos ei olisi musiikkia? Niin kuin tätä meidän podcastia. En mä usko. Ei. Koska me mentiin soittamaan yhdessä. En mä tiedä, olisiko me muuten. No olisi me nyt ehkä muutenkin voitu mennä käymään kaljalla. Oltaisiko me pidetty sitä oikein yhteyttä? Niin, totta. Sekin olisi kyllä joo, että jos ei olisi meitä yhdistänyt tämä niin. Musiikki, niin oltaisiko me nyt tässäkään? Tottapa. Kun on paljon kavereita niin kuin ala-asteelta ja tämmöistä, no yläasteella mulla on kavereita, mutta sitten niin kuin, ei sitä tule niin pidettyä yhteyttä intikavereihin tai jotain tämmöistä. Ei sitä tule. Ei ole mitään niin kuin syytä. Ei ole syytä eikä mitään niin kuin yhteistä tai niin. Ei kerkeä tai jotain, mutta meillä oli, ei ole semmoinen, niin kuin, ei voi sanoa, mä en halua sanoa pakko, koska se kuulostaa, että se olisi semmoista jotain ikävää, mutta se oli semmoista, niin kuin, mitä halusi tehdä, ja te olitte siinä sitten nyt mukana, tämmöiset tyypit, niin sitten totta kai sinä tutustuu niin, ja sitten tulee kavereita. Sama kiinnostuksen kohde tai siis musiikki. Näin on. Niin. Mutta hei, olisiko tässä tämä meidän kästi tällä kertaa? Joo, tämä oli vähän tämmöinen meidän omaa historiaakin vähän sivuutti, jos niin, jos jotakuta kiinnostaa, niin kiva. Niin, kun tehdään kyllä noita paljon tehdä näitä V-vloggeja tai näitä, että ne My Dayta ja näin, mikä vaikea juttu se on. Onko se My Day? Joo, vlogi. Okay. Niin, jos teet niin kun tämmöiset kiinnostaa, niin me tehdään kyllä lisääkin. Tosin nyt, että tämä oli tämmöinen musiikki, niin tämä nyt oli aika laaja aihe. Niin tästä nyt tällä vähän joo. Että tämä aika pitkä jakso, tästä ei, mitä tuo nyt lukee, varmaan tai 50 minuuttia, kohta tunti. Niin, mutta tai niin kuin tarkoituksena oli, että ei tehtäisi näin pitkiä näistä, mutta näistä tulee mitä tulee. Jos nämä kiinnostaa teitä, niin pistäkää kommenttiin. Että pistäkää ihmeessä kommentteja, niitä on kiva lukea ja luetaan aina tässäkin kästissä niitä kommentteja. Kyllä. Arvioimme, kuinka huonosti olette meitä arvioineet. Aha. All right. Nyt, jos on jotain ihan paskaa. Otetaan semmoinen kommentin arviointiosio tähän alkuun. Kommenttikästi. Seuraavalla kerralla. En ole nähnyt kelläkään muulla tämmöistä, niin, kuullut tämmöistä kellään. Aivan paskaa kommenttia. Sellainen levyraati, kommenttiraati. Jukka Virtanen. Oikea kommentti. Joo, eli nyt kiitos vaan, kommenttia on tullut ja laittakaa lisää. Joo. Musiikista kiva kuulla. Hei, laittakaa jotain omia lempibändejä ja
mitä mieltä olette meidän lempibändeistä. Niin, ja tosiaan pistäkää, että mitä voitte ehdottaa bändejä meille tai sitten muille kuuntelijoille, että hei, tämmöinen olisi, että jos tykkäätte tämmöisestä genrestä, niin pistäkää kommenttia ja näin. Mutta se oli juuri näin. Olisiko tässä? Se oli tässä näin. Joo, kiitos Joona. Kiitos Anton. Kiitos Pekka. Näillä mennään. Sieltä tuli taas toi pieni hiljaisuus ja sitten sieltä tuli soi jäätävä kommentti. Jäätävä. Se, tää on Pekan elämäntarina. Elämäntarina. Ja minä olen Anton Mäkelä, että oikein hyvää... Hyvää yötä! Hyvää yötä! Se oli siinä. Näin!